Tervetuloa Arboretum Frikkiin. Arboretum, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa puulajipuistoa suomeksi ja niitä on kahdenlaisia. On tämmöisiä julkisyhteisöjen omistamia, kuten Metsän tutkimuslaitos, Metsähallitus, ja sitten on tämmöisiä yksityisiä arboretumia, joitakin kymmeniä Suomessa, kuten tämä Arboretum Frick. Näiden ero on varmasti siinä, että nämä julkisyhteisöt tutkii erilaisia puulajeja, puuvartisia kasveja, metsäteollisuutta varten metsän istutukseen tai viherrakentamiseen. Ja näillä yksityisillä arboretumilla, kuten meillä ja vaikka Mustilalla ja niin edespäin, on tuo kauneusarvo myös määräävä tekijä. No moni on kysynyt täällä, että mistä tämmöinen innostus sitten on syntynyt, niin mä olen nuoruuteni asunut Helsingissä, mä oon helsinkiläispoika. Mun isä oli puolustusvoimien palveluksessa ja meillä oli Helsingissä, Helsingin edustalla semmoisen Melkin saaressa mökki, jonne puolustusvoimien henkilökunta sai rakentaa Kallioille saarelle. Isä raahasi sinne jäitä pitkin rautatievaunun ja siitä tuli meidän mökki ja äiti rupesi rakentamaan sinne sitten puutarhaa. Mä olin semmoinen 8-vuotias poika. Innostuneena rakensin äidin kanssa sitä puutarhaa. Mua ei tarvinnut käskeä, vaan todella omasta innosta. Kannettiin, siellä oli saaressa yhdessä paikassa oli multaa ja me yhdessä äidin kanssa kanniskeltiin ämpäreillä sitä multaa sinne kallioiden väliin puutarhaan. Ja siitä syntyi sitten varmasti semmoinen ensimmäinen innostus puutarhatöihin. Me ollaan rakennettu tätä meidän arboretumia 43 vuotta, eli vuodesta 1981. Me ostettiin autiotilana tämä 3,2 hehtaarin tila. Talo oli asumiskelvoton, pihamaa kasvoi vadelmikkoa ja pihlajikkoa ja löysimme nuo erilaiset pensaat ja kasvit sieltä. Saimme talon kuntoon, saimme pihan asuttavaksi ja sen jälkeen lähdimme miettimään, että mitä tuolle metsälle tehdään. No, 80-luvulla me käytiin Hiidenmaalla Virossa ja siellä ensimmäisen kerran näin alppiruusuja metsässä. Ja se innosti kovasti, että sehän onkin, alppiruusu on metsien Ferrari, kaunis kuin mikä, sopii metsäiseen luontoon. Ja sitten me käytiin 90-luvun alkupuolella Mustilan arboretumissa Elimäellä ja siellä oikein jysähti, miten alppiruusut ja erilaiset puut tekee hienon metsän ja kokonaisuuden. Ja siellä päätin sitten, että minäpä rupean rakentamaan omaa arboretumia. Mä sitten, kun olin päättänyt, että rakennan arboretumin, pyysin muutamia asiantuntijoita tänne ja sanoin näiltä pohjilta aion rakentaa arboretumin, että mitäs mun pitäisi tehdä. Ja niin ne sitten neuvoi, että puolet puista pois, pihlajat, koivut, pajut, vadelmikot, kaikki pois, saadaan tuo metsän muoto esille, saadaan samalla tietää, minkälainen valaistusolosuhteet siellä on, minkälainen kosteusolot, onko kosteita paikkoja, kuivia paikkoja ja niin edespäin. Ja sen jälkeen sitten paljon vierailemalla erilaisissa arboretumeissa. Arboretum Mustila oli mulle semmoinen pyhiinvaelluspaikka, jossa parhaimmillaan kävin 5 kertaakin vuodessa ja aina kyselin paljon erilaisia asioita. Paljon lukemalla aloin istutella kasveja oikeisiin paikkoihin. Ja sitten tunnelma. Tunnelmaan vaikuttaa erilaiset kivet, kannot, lahopuut, erilaiset vesiaiheet ja niin edespäin. Me oltiin tuolla Kiinassa 2000-luvun vaihteessa ja siellä, siis Kiinahan on maailman puutarhataiteen keskus. Ja sieltä tämmöinen puutarhataide on sitten heijastunut tänne läntiseen maailmaan, ensiksi lähinnä Englantiin ja sieltä sitten muualle Eurooppaan. Niin Kiinassa noissa metsäpuistoissa soi semmoinen vieno, hiljainen, juuri kuultava, meditatiivinen musiikki. Se sai aivan karvat nousemaan pystyyn, että hemmetti miten hyvin tämän tyylinen hiljainen musiikki sopii metsäluontoon. Ja puhuin siitä ystävälleni Heikki Mäenpäälle, joka innostui myös aiheesta. Hän on säveltäjä. Ja niin Heikki teki semmoisen sävelteoksen, joka soi tuolla arboretumissa
aina kun tämä on auki. Joo, on kysytty, että miten tulevaisuudessa, pidetäänkö tätä auki yleisölle? No me ollaan tietysti joka vuosi mietitty, että pidetäänkö. Tämä sitoo aika paljon, on tietyt päivät, milloin tämä on viikossa auki, niin syksyllä tehdään siitä päätös. Mutta joka tapauksessa meistä tämä on kiva saada myönteistä palautetta. Niin joka tapauksessa pidetään auki yleisölle vai ei, niin ryhmille me ollaan kyllä varmasti valmiit pitämään tätä tulevaisuudessakin auki. Et se on oikeastaan tämän tulevaisuus. Totta kai me rakennetaan tätä arboretumia joka tapauksessa. Tuli sitten vieraita tai ei, että me rakennetaan ja pidetään ruumiillisesta työstä ja kauneudesta ja visuaalisuudesta ja ne sitten sanelee meidän kunnon mukaisesti, millä tavalla me tätä toteutetaan.